Mä olen Tuula Mänty, yli 65-vuotias nuorekas vanhus Helsingistä ja harrastan puutarhanhoitoa täällä Klaukkalan puiston siirtolapuutarhassa. Asun nykyisin tuolla Etelä-Laajasalossa, Santahaminan kupeessa ja olen 4. polven helsinkiläinen. Mökin olen hommannut itselleni 2 vuotta sitten katseltuani monta vuotta eri siirtolapuutarhoista mökkejä ja tänne minä sitten päädyin. Puutarhan hankin sen vuoksi, että mulla on paikka, missä mä möyrin maata. Mun täytyy aina olla paikka, jossa mä tungen sormet multaan ja tämä on oiva paikka siihen. 300 neliötä on riittävä määrä. Klaukkalan puiston siirtolapuutarha on oikeastaan aika vireä paikka. Meillä on monet juhlat ja aktiviteetit ympäri kesää ja syksyä. Aloitamme toukokuussa ja päätämme ne syyskauden päättäjäisiin syyskuun puolessa välissä. Ja juhannuksena nostamme lipun salkoon juhannuksen kunniaksi. Täällä puutarhassa kuluu aika nopeasti ja monta tuntia päivässä saa kulumaan aivan hetkessä tai huijauksessa. Ja noin 4-5 päivänä viikossa mä täällä puuhailen aamupäivästä iltaan. Pidän eniten yrttien viljelystä, tomaattien kasvattamisesta ja marjoista sekä omenapuiden hoitamisesta ja leikkaamisesta. Kukkia on myös aika paljon tontilla, jotka tuovat sitä kauneutta pihalle. Ja niistä oikeastaan ehdoton lempikukka ovat ruusut. Kiitos teille.